Morjesta vaan kaikki, se on Superboy taas täällä ja tänään me pelataan Minecraftia, vaikka mä taisin sanoa viime videossa, että tänään mä pelaan Coftopiaa, mutta pelaankin Minecraftia ja tänään kun sanoa puu. Mä oon nyt pelannut ilman, että mä kuvasin, niin tässä on tullut tämmönen, tän pitää vielä poistaa täältä ja pistää siihen kiveen, mulla ei nyt ole. Antaa sen olla tossa. Tuolla pitäisi olla. Joo, hiiltä. Hiiltä. Ei ole hiiltä sielläkään. Täällä. Hiiltä tuolla. Oho. Noin ei pitänyt tehdä. Nyt tässä näkyy tää hetki. Pidä nyt vaikka tuolla sen aikaa. Noin, nyt sen voitaisiin tuolla. Tämän alta on valmiiksi, sitten siihen pitää laittaa vielä vedi. Sen jälkeen mä rupean rakentaa hyppyallasta. Ponnaria ei oikein pysty tässä. On helppoa tehdä näin. Ei tule taas päästä niitä minuuttia. On kestänyt todennäköisesti niin kauan, kun mä teen. Saattaa mennä, että mä en edes kertaa saada tätä valmiiksi. Seuraavassa videossa sitten tää tulee olemaan valmis. Luvata tänään koulussa, kun koulu loppui, niin vähän liikoja. Sillä mä sanoin, että siis mun luokkalainen sanoi, kun mä lähdettiin koulusta, että meinaaksa, että se sanoi, että yhdelle mun kaverille, että meinaaksa avata ton että se olisi katsonut, että se olisi avannut yhden pinkin jopon. Niin, sitten mä sanoin niille, että miten ne maksaa, jos mä ostan pinkin jopo ja tulen kyllä kouluun. Niin toinen sanoi, että se antaa 5 senttiä ja toinen sanoo sen, niin jopo mennä johonkin sieltä. Jos mä tuun koko 6 ajan. Sitten niin pyörää tonne kouluun, joka on pinkki. Ja
siinä sydäntarroja. Ja sitten vielä kypärään sydäntarroja. Niin sitten mä saan kummaltakin 2,5 €. Sitten kun mä kerroin siitä muille meidän luokkalaisille, niin ne oli silleen, että ekana päivänä kaikki haukkuu mua silleen, että sulla on pinkkipyörä. Ei se mua haittaa. Ai. Ei ääniä pitänyt laittaa. Sieltä kivet. Sitten hyppi takaisin altaaseen. Otetaan dirtti. Pistetään kivi. Kerätään dirtti. Pistetään dirtti. Pistetään dirtti. Hypätään. Ääni saattaa edelleen kuuluu vähän jäljessä edellä. Että tää juttu, mitä tässä tapahtuu, niin tulee vähän myöhemmin. Että jos mä sanon vaikka, että ai, mutta mulla ei lähdekään sydämiin nyt, ai, niin se saattaa kuulua vasta niinku nyt se, että mulla sydämet. Toivottavasti ne korjaus siellä Mobitsenissa. Siinä loppuu näkikivet. Mä saan saada just nää kivet valmiiksi. Tein varmaan seuraavaa videoon muutamastakin näitä. Ei tarvi sitten venäillä tässä uuden edessä. Tekee sitä sit tollasta. Keskiviikkona on koulun urheilupäivä. Mä en tiedä, onko teillä sitä. Meidän koululla on. Tai no itse asiassa mä uppaan tämän videon keskiviikkona. Elikkä silloin kun mä uppaan tämän videon, silloin ne on jo ollut. Ja tarvitseeko ees näitä kiviä? Minuuttia aikaa, joten mä lopetan tähän, joten katsoit, muista tilata, tykätä, kommentoida, kaikki on täysin vapaaehtoista ja jakakaa tätä videoa kaikille ihan missä vaan paikassa. Se olisi, nähdään seuraavassa videossa, se olisi moi!